Tässä on mun onkisaalis. Mies voi lähteä kalamarkkinoilta, mutta kalamarkkinat ei miehestä. Mä oon nimittäin käynyt selittämässä tätä mun uutta keksintöä, jolla voidaan tehdä pikkukaloista ekologista herkkua kätevästi. Maistiaisista on tykännyt ihmiset teineistä eläkeläisiin, ja tää uusi kalakkotekniikka on aiheuttanut aika paljon ihmetystä. Ja näin ollen mä haluan nyt selittää myös teille, että mistä tässä on kyse, joten katsotaan mitä täältä kalakko-tuotepaketista löytyy. Tämä on siis tehty kaikille teille, jotka haluatte hyödyntää pikkukaloja ekologisena herkkuna kätevästi. Täältä löytyy se itse tuote ja käyttöohje kuvineen ja vinkkeineen, mitenkä muun muassa jopa särki saadaan muistuttamaan ahven- tai kuhapaistosta. Tässä on homman ydin. Kalakko-kalaprässi. Ja sitten täältä löytyy apuväline kalakko-paistopaino. Suunniteltu Suomessa ja valmistettu elintarvikekontakti teräksestä. Mutta mikä se idea tässä nyt sitten oikein on? Eli kun sä saat sen pienen kalan tai useamman, niin kuin pieniä ahvenia, särkiä, sorvia, sulkavia pasureita, salakoita ja niin edespäin. Virvelillä, ongella, pilkillä tai katiskalla tai jopa perholla. Ja normaalisti ne aiheuttaisi sitten sitä vaivaa, että mitä niille tehdään ja monet päästään ne ihan niin kuin vapaakin takaisin. Niin nyt ne kalat voidaan käsitellä ennen näkemättömän nopealla saksimistekniikalla, jonka mä kehitin tähän kalakkomenetelmään, ja sitä kutsutaan suolistussiklaukseksi. Sillä saadaan jopa suolet pois niistä kaloista koskematta käsin, ja lihahävikki on käytännössä 0%. Uskokaa tai älkää, palataan siihen kohta. Ja sitten, kun ne kalat on alkuvalmisteltu, ne laitetaan tänne kalakkoprässiin näin, ja puristetaan tämän valtavan nipistävän vipuvoiman alla ohuiksi paistamista varten, ilman että ne lipsuu ja lentää huoneen poikki niin kuin raketti. Sitten, kun ne on puristettu ohuiksi, niin se idea on siinä, että kun niitä lämmitetään kontaktigrillissä, tunnetaan myös pöytägrilleinä, tiedätte ne 2 sähköistä paistopintaa tulee vastakkain ja ruoka sinne väliin, tai sitten ne paistetaan tämän paistopainon alla vaikka retkellä tai sähköttömällä mökillä paistinpannulla, niin se lämpö pääsee niihin ohuisiin kaloihin nopeasti ja tasaisesti, lämpöä sitova kosteus haihtuu pois ja ruodot paistuu rapean herkullisiksi muiden sitkeiden kudosten kanssa. Ne ei suinkaan siellä siis haittaa, päinvastoin niistä kaloista tulee rapean herkullista, kalsiumista puhumattakaan ja proteiinista, mitä ne sisältää. Eli tää on niinku se periaate, mutta miten tää homma toimii sitten ihan käytännössä, niin mennään kattoon tonne niitä kaloja. No niin, aletaan sitten ihan oikeasti katsoa, miten näitä kaloja käsitellään. Eli tässä mulla on tämmösiä onkisärkiä ja salakoita, ja katsotaan sitten mikä näiden mitta on. Oiskohan toi yksi isoimmista. Ja se on tuolta pyrstöstä kuonon kärkeä semmonen 16,5 senttiä. Oikein hyvä tälle kalakkotekniikalle. Et semmonen nyrkkisääntö mulla on, että jos se kala näyttää hyvältä fileointiin tai savustukseen, niin sit se voi olla liian iso tälle kalakkotekniikalle. Särkien tapauksessa alle 17 senttimetriset särjet ja kalat, joilla on niin alle 3 milliä halkasijalta oleva selkäranka, niin ne sopii tälle oikein hyvin. Ja tämähän on optimoitu nimenomaan pikkukalojen nopeaan käsittelyyn, mikä ei ole aiemmin ollut mahdollista. Niin miten se nyt sitten käytännössä tapahtuu? Miten tämä pieni kala saadaan ilman lihahävikkiä nopeasti tähän prosessiin mukaan? Niin se alkaa tällä ennen näkemättömän nopealla alkusaksimisella, jota mä kutsun suolistussiklaukseksi, ja se on kehitetty nimenomaan tähän kalakkotekniikan alkuun. Ja kun te ette ole vielä nähnyt tätä systeemiä, niin mä en sano mitään, mä vaan näytän miten tää toimii ja sitten jälkeenpäin selitän ne yksityiskohdat. Eli ootteko te valmiita? 3, 2, 1, nyt.
Noin. Ja pää irti. Mä en edes koskenut näihin suoliin. Sitten vaan puhtelun kautta rapsutetaan munuaiset pois selkärangan tyköä ja lävikköä tiputtelee. Se on noin nopeeta ja yksinkertaista. Eli mitä tässä tapahtuu? Otetaan se pieni kala, joka on aiemmin ollut hankala käsitellä. On pitänyt nyppiä ruotoja tai filioida tämmöistä pikkukalaa, niin ei hyvä. Otetaan se kala tähän pöydälle, painetaan poskea työtasoa vasten niin, että suhku aukeaa, saksen toinen terä sisään, leikataan poskea ja kylkeä auki, seurataan tuolla sisemmällä terällä selkärankaa pitkin takaosaan ja sitten sivuliikkeen avulla suole pihalle, jos tarvii, niin lisäliikkeiden avulla loput ja sitten pää irti. Se on siinä, se on näin nopeeta. Sitten vaan puuhellaan ja lävikköä tiputtelee. Ja täältä uutta. Sopii eri kalalajeille. Tosta lähtee salakkaa. Tämmöiset jämäkät terävät sakset on hyvät, joissa terät sulkeutuu toisiansa vasten. Nyt meni ennen aikojaan tonne. Jossa terät sulkeutuu toisiansa vasten niin, että ne oikeasti leikkaa, niin niillä pärjää. Tosta otetaan taas särki. Suukku auki, terä sisään ja sitten selkärankaa pitkin taakse, sivuliike, painetaan tuota työtasoa vasten vähän näin ja se sivuliike, tavarat tulee pihalle, pää irti, huuhellaan ja niin kuin huomaatte, tää on aivan älyttömän nopeeta. No, sitten tulee se prässäysvaihe. Sitten otetaan täältä nyt vaikka tämä isoin särki, niin sujautetaan se tuonne ja tuolta kun pilkistää tämä kalan etuosa, se nipistyy tämän kalaprässin valtavan voiman alle ja näin helposti ilman lipsumista saadaan painettua se kala ohueksi ja vielä toinen liike, niin saadaan tuo etuosakin puristettua ja se oli siinä. Kala on valmis paistoa varten. Eli tää menee tästä sitten tosiaan niin tämmöstä tahtia. Todella helppoa, tehokasta ja nopeata. Tolla lailla. Sitten jotkut on sanonut, että se näyttää videolla helpolta painaa, mutta eikö toi ole tosi raskas? No tämän vipuvarren takia se ei oo, eli tästä tulee se voimakerroin. Niin mulla on tässä 8-vuotias pieni apulainen kalamies ja sitten tämmönen ihan ok-kokoinen onkisorva. Niin pistetäänpä se kuule tänne kalaprässiin ja ole hyvä poikaseni, siitä niin purista ja näytä miten kala runtataan. Noin. Hyvä. Ja se onkin sitten paisto valmis. Katsotaan. Tommonen littana tuli. Ei muuta kuin kontaktigrilliin tai sitten paistopainon alle paistinpannuun. Lättänäksi meni. Muuten tykkäätkö parsakaalista? En. Etkö tykkää? Ei. Tykkääkö isi keksitykaloista? Joo. No niin, sieltä se tuli. Totuus tulee lasten suusta. No niin, hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat. Jos se suolistussiiklailu ja kalaprässäily oli yksinkertaista ja suoraviivaista, niin tää vasta simppeliä onkin. Elikkä siirrytään kalojen kypsennykseen. Ja aloitetaan kontaktigrilleistä, tunnetaan myös pöytägrilleinä. Eli tiedätte, on nämä 2 paistopintaa, jotka tulevat yhteen ja sitten sähköllä paistetaan kalojen tai muun ruuan molemmat puolet yhtä aikaa. Tää on 2000 wattin malli ja mä käytän tätä täysillä. Ja kannattaa etsiä sellainen malli, jossa ne parillat tulee niin lähelle toisiaan ja tehoa riittää, että pekonia saadaan paistettua ohuina siivuina rapeaksi, niin sitten se malli todennäköisesti soveltuu myös tähän kalakkotekniikkaan. Ja siis kaikessa yksinkertaisuudessaan tavoitteena on saada niistä kaloista tällaisia rapeita herkkuja. Tässä on esimerkiksi tämmöisiä onkisalakoita. Ei muuten maistu mudalle, vaikka on jo kevät pitkällä. Ja suu tuntumalla suoraan tai sitten tylpällä voiveitsellä kypsennyksen jälkeen voi varmistaa noita ruotoja painamalla, että ne on paistuneet rapean herkullisiksi ja muut sitkeät kudokset myös. Pyrstöt on erityisen hyviä.
Ja mä kun laittelen noin kalat tonne, niin raakalat mä dippaan ne tähän rypsiöljyyn molemmin puolin ja sitten tänne parillaan kontaktigrilliin sisään ja kansi kiinni. Ei tarvitse kokonaan lillutella sormia sotkettua öljyssä. Semmonen reilu kasto molemmin puolin riittää, niin se kyllä siitä leviää sitten tuolla alla. Ja mä laitan ekan satsin tänne, kun tää on kylmä, niin se kestää sitten semmonen tällä mallilla niin vaikka 12-13 minuuttia. Ja nyt kun tää on esilämmennyt, niin 10 minuuttia. Alkuun täältä tulee, tässä mallissa täältä takaa, niin miellyttävän tuoksuista höyryä. Sitä ei pidä sekoittaa savuun. Ja idea on siinä, että nyt on mennyt 10 minuuttia, niin tämä toinen erä näyttää valmiilta. Tämmöinen tavoite on kultaisen keltainen tai kultaisen ruskea. Sinne muiden joukkoon. Niin tosiaan idea on siinä, että kaloista haihdutetaan ensin se lämpöä sitova kosteus pois ja sitten kun se on lähtenyt, niin lämpötila pääsee nousemaan niissä kaloissa reilusti yli 100 asteeseen ja silloin ne ruodot ja muut sitkeät kudokset haurastuu herkullisen rapeiksi. Ja tähän vaan loppuun sitten laitetaan pintasuola, niin tulee napakka hyvä maku, eikä tarvi läträtä sen epäterveellisen suolan kanssa, kun noi kiteet osuu kieleen suoraan, niin se tuntuu ja tosta voi katsoa sormella, noin katkeilee ruodot ja tästä vaan suu palaa. Ai että tää on hyvä, joka kerta. Ja sitten siirrytään tähän paistinpannulla paistamiseen. Mulla on tässä tämmönen keramipinnoitettu pannu. Tää on oikein hyvä tähän hommaan. Ja sitten tämä kalakko-paistopaino, joka mahdollistaa siis hyvän ja tasaisen kontaktin tuon paistopinnan kanssa niin, että kalat ei käpristy irti siitä ja jälleen kerran saadaan paistettua ne ruodot ja muut sitkeät kudokset napakalla lämmöllä herkullisen hauraiksi. Nämä kalat voi öljytä samalla lailla kuin sen kontaktigrillin kanssa, että dippaa eka erilliseen astiaan öljyyn ja sitten heittää tähän. Mutta mä oon nyt tehnyt näin, että kun tässä on se päälle ruokalusikallinen öljyä, niin mä kastan ne kalat molemmin puolin tähän näin. Noin. Ja sitten ensimmäinen puoli ja se käännetään ylöspäin. Ja pistetään nyt näitä vähän isompia särkiä tähän vaikka sitten 3. Sillain vähän levälleen toisistansa ja sitten tänne paistopainon alle lämpenemään. Ja nyt se on noin 5 minuuttia per puoli. Ja sitten käännetään. Käydään vähän vinkkejä läpi ja niitä löytyy lisää käyttöohjeista. Ja sitten www.kalakko.fi. Mä oon ohjelmoinut sinne semmosen kalakkopotin, joka tietää nämä niksit. Voitte käydä siitä kyselemässä ihan ilmatteeksi. Tällä hellalla mä aloitin lämmittämisen 12 teholla eli täysillä. Ja nyt kun on selvä paistotirina alkanut, niin pudotetaan lämpötila 7. Teho siis. Ja taas kerran täältä vapautuu tätä miellyttävän tuoksusta höyryä, joka sitten vähenee loppua kohden. Sitten tästä voidaan ottaa tästä kahvasta kiinni ja vähän tällä käännellä tätä öljyä, niin se lämpö leviää tuolla ja tasoittuu. Ja jatketaan paistamista. Ja tämän paistopainon alle ei kannata kurkkia heti kun ne kalat on tonne laitettu. Kannattaa odottaa aika pitkälle siihen 5 minuuttiin, niin silloin ne kalat paistuu irti näistä paistopinnoista, ettei lähde tämän kalakon mukana koko paistinpannu nousemaan. Ja sitten kun nuo kalat hörppäsee sitä öljyä, niin mulla on semmonen tekniikka, että kun mä kääntelen tässä, niin mä välillä teen tänne lammikko, joo, öljyä piisaa, niin asia on hyvä näin. Mutta jos se öljy tosta katoo, niin sitten voi vähän lorauttaa lisää ja pyöritellä sen tonne sekaan. Ja näissä mun kokkausolosuhteissa niin tää kahva ei lämpene, mutta sitten jos olette tosiaan jossain retkellä valurautapannulla paistamassa ja siellä on sitä lieskaa ja sitä lämpöä voi siirtyä suoraan tähän
kahvaosaan, niin sitten suosittelen käyttämään jotain suojaa niin kuin batakinnasta varmuuden vuoksi. Ja kun tällä paistinpannulla paistaa sen ekan satsin, niin kuin mä nyt aloitin, niin se kesto voi olla vähän pidempi kuin 5+5 minuuttia. Samalla lailla kuin se kontaktigrilli, niin se ottaa sitä lämpöä ne rakenteet, niin sitten ne seuraavat erät on nopeampia paistaa. Katsotaan miltä nämä näyttää. Vähän jää kiinni, joo, näyttää tommoselta keitetyltä. Jatketaan paistamista. Eli kun mä kurkistin tonne alle, niin ne kalat näytti päällepäin vähän semmoiselta keitetyn valkoisilta, niin siellä on sitten vielä sitä kosteutta. Vaikka tässä nyt ei sitä höyryä paljon tulekaan, niin jatketaan vielä. Tosiaan tavoite on semmoinen kultaisen keltainen tai kultaisen ruskea, niin se kun näkyy sieltä reunoilta tai paistaa läpi, niin sit alkaa olla hyvä hetki kääntää se kala ja samanlainen tavoite lopputulos sille toiselle puolelle. Ja öljyä piisaa ja katsotaan nyt on mennyt semmonen ehkä 7 minuuttia. Joo, tuolta kuultaa nyt toi kultaisen keltainen, hyvin irtoa kala. Nyt on aika kääntää. Ai että minkä näköistä. No niin. Nyt pistetään taas tälleen vierekkäin ne kalat. Ollaan vähän löyhästi ja paistopainon alla. Joo, oikein hyvän näköistä. Tuli napakala lämmöllä tämmönen kultaisen ruskea väri. Ja sitten vaan herkuttelee. No niin, tässä niitä nyt sitten nois. Virallisia kalakkoprässättyjä herkkukaloja. Tosta lähtee onkisalakka PPQ chilikastikkeeseen ja sitten kohti ääntä. Ei pistele ruodot suuta, eikä selkäranka, ne vaan rouskuu. Sama koskee tota isompaa särkeä. Ja voi tosiaan dippailla kastikkeisiin, olla ristikkoperunaa. Mulla on tässä kurkku- ja porkkanatikkuja. Ja on siis aivan älyttömän hyvää sormiruokaa. Eli nyt niistä aiemmin vaikeasti hyödynnettävistä pikkukaloista, mitä tulee ongella, pirkillä, katiskalla, pienellä virvelilipalla. Nyt niistä saadaan suolet pois ennen näkemättömän nopealla saksimistekniikalla niin ettei suola tarvitse edes koskea käsin. Sitten kalakko-kalaprässillä ne puristetaan ohuiksi paistamista varten ilman lipsumista. Ja kontaktigrillissä tai kalakko-paistopainon alla paistinpannulla paistetaan rapeiksi herkuiksi napakalla lämmölle. Ei muuta kuin hyviä luontoelämyksiä kaikille ja herkutteluhetkiä. Ja menkää nyt katsomaan ja kyselee löytyisikö näitä tavarataloista. Ja www.kalakko.fi löytyy lisätietoa. Se on morjes!